Lähtölaukaus hankkeelle oli, kun tapasimme ja keskustelimme hankkeesta ensimmäisen kerran intendentti Marjukka Puution sekä Keski-Pohjanmaan kamariorkesterin soolosellisti Lauri Pulakan kanssa kesällä 2019. Oppilaiden kanssa sävellyspajahankkeen ensimmäinen tapaaminen oli marraskuussa 2019. Tuolloin teimme erilaisia säveltämistä valmistelevia luovuusharjoitteita ja tutustuimme toisiin. Helmikuun sävellyspajoissa saimme sävellyksen sävellystyön jo hyvään vauhtiin. Maaliskuussa sitten tulikin korona, joka katkaisi työskentelyn ja sävellysprosessin tuli pidempi tauko. Syksyllä pääsimme onneksi jatkamaan projektia ja saimme viettyä sen kaikkien osalta tosi hienosti loppuun alkuvuodesta 2021. Oppilaat olivat ensin aikoneet ottaa mukaan sävellyksiin myös oppilaiden omia soittimia, jotta he olisivat päässeet soittamaan yhdessä kamariorkesterilaisten kanssa, mutta sen suhteen korona sotki suunnitelmia. Asian positiivinen kääntöpuoli on se, että nyt oppilaat voivat keskittyä täysillä kuuntelemaan omaa kappaletta. Projekti on tarjonnut oppilaille loistavan mahdollisuuden päästä tekemään ammattimuusikoiden kanssa workshopmaisesti yhteistyössä sävellyksiä. Orkesterilaiset ovat soittaneet oppilaiden kappaleista katkelmia kahteen eri otteeseen projektin aikana. Muusikot ovat myös esitelleet oppilaille, miten eri tavoin jousisoittimia voi soittaa. On erittäin etuoikeutettua ja harvinaista, että lapsisäveltäjät pääsevät kuulemaan sävellyksiä ammattilaisten esittämänä. Ja meille pedagogeina tämä on myös harvinaislaatuinen projekti siinä mielessä, että oppilaiden sävellyksillä on tiedossa jo sävellyksen tekovaiheessa esitys ammattilaisten toimesta. Yksi tärkeimpiä asioita sävellysprosessin alussa on luoda turvallinen, positiivinen ja kannustava ilmapiiri yhteissävellysten tekemiseen. Ilmapiiri, jossa kaikki kokevat ideansa arvokkaiksi ja merkitykselliseksi. Lähtötilanteessa monikaan oppilas ei välttämättä osaa ajatella itseään luovana ihmisenä, jolla on potentiaalia keksiä musiikillisia ideoita. Paitsi että oppilaalla voi olla omassa päässä epäileviä ajatuksia omista kyvyistään ja omasta osaamisestaan, sen lisäksi oppilas voi pelätä, mitä ympärillä olevat ihmiset mahtavat sanoa hänen ideoistaan. Erilaisten improvisointi- ja luovuus- ja muiden ryhmäytymisharjoitteiden avulla olemme pyrkineet avaamaan oppilaiden luovuutta sekä harjoittelemaan positiivisen palautteen antamista toisille, mikä yhteissäveltämisessä on erittäin tärkeää. Olemme jutelleet oppilaiden kanssa, miten eri tavoin säveltämisessä voi lähteä liikkeelle. Sävellyksen lähtökohtana voi olla esimerkiksi itse keksitty tai olemassa oleva kuva, tarina tai runo. Inspiroijana voi olla myös jokin tunne tai tunnelma tai vaikka oppilaalle tärkeä ihminen, lemmikkieläin tai oman elämän tapahtuma. Jollakin voi alkaa soimaan päässä melodia, joka toimii lähtölaukauksena kappaleelle, joku toinen taas keksii soittimen äärellä kivan kuuluisia sointuja, joiden ympärille lähtee rakentamaan kappaletta. Joku taas on voinut innostua orkesterilaisten soitin esittelyssä jostain kivan kuuluisesta soittotavasta ja lähtee siitä liikkeelle. Erilaisia tekotapoja on niin monta kuin on säveltäjääkin. Jokaisella on oikeus säveltää niin kuin itsestä hyvältä tuntuu. Olemme puhuneet oppilaiden kanssa omien ja toisten ideoiden kunnioittamisen tärkeydestä. Yhdessä sävellettäessä ideoita pallotellaan ryhmän jäsenten kesken. Jotta homma toimii, on tarvetta sille, että osaa sekä antaa että vastaanottaa rakentavaa palautetta. Projektin tekemisen myötä oppilaat ovat rohkaistuneet kertomaan omia ideoitaan rohkeammin positiivisessa ja kannustavassa ilmapiirissä. Yhteistyö- ja vuorovaikutustaidot ovat kehittyneet. Tietoisuus omasta luovuudesta on parantunut tekemisen ja onnistumisten kautta. Oppilaat ovat projektin myötä rohkaistuneet, heille on tullut lisää itsevarmuutta ja he ovat alkaneet toimia omatoimisemmin. Suuri ilonaihe on ollut se, että meillä on ollut mukana projektissa kaksi luokallista innokkaita ja taitavia oppilaita. Lapsilta ja nuorilta on tullut hyvin paljon ja hyvin erilaisia loistavia ideoita. On ollut mahtavaa saada olla mukana kannustamassa ja auttamassa nuoria toteuttamaan sävellyksiään. Se, että oppilaita on ollut mukana niin paljon, on ollut samaan aikaan sekä hieno asia että myös haaste, kun ohjattavia ryhmiä on ollut niin monta. Syksyllä Niina Hannula tuli mukaan projektiin ensin projektikoordinaattorina ja sitten onneksi myös sävellysohjaajana. Haluamme lämpimästi kiittää mahdollisuudesta olla mukana tässä projektissa. Suuret kiitokset kaikille yhteistyökumppaneille Keski-Pohjanmaan kamariorkesterissa ja Mäntykankaan koulussa.